Elikkä nyt Tuomo ja minä olen Tuomo. Täällä on Aaro. Ja me pelaamme Lego Indiana Jones 2. Joo. En nyt jaksa aloittaa uutta peliä. Joten me jatketaan, me vedetään sieltä nyt joku taso. Joo, me yritettiin siis tehdä vähän aiemmin siis video Harry Potterin kuolemanvarukset osa 2. Niin joo, mutta sitten ilmoitettiin se joutko sen 21 minuutin pituinen ja sitten ilmoitettiin, että video on liian pitkä. En kyllä ymmärrä enää Tää nyt vaikka tämä maa. Ja nyt päästään siis pelaamaan. Ärsyttävä lataus. No niin, seuraa minua. Seuraa. Mitä nainen? Mitä lapioukko? Minä tiedän hyvän tason. No sä tiedät hyvin. Minä. No ota toisen hepan. Minäkin. Minä nyt sitten tason. Mä hyppii kun mitkä tippaa. Otakin auto. Mut kun me ollaan jo siinä tasossa. Nää. No niin, alkaa. Me siis vaan vedetään tää yksi taso nyt. Aluksi. Hei, te voitte sit kommentoida, haluatteko että me vedetään jotain peliä, jos meillä on. Se paapina. Et kyllä auta sitä. Tää on mun pillari. No autani muakin. Joo. Mun pillari, että tosta koetaan vikatekoinen. Miakka. Paras. Otas siitä miakka. En mä tarvitse. Oi vitsi. Paris sotilassa se vaan. En mä. Turpaan nytten teille. No ja kaikki hoidet. Te saatte katella vaan. Tossa se asetus tai. Hyvä idea. No nyt tulee pikkasen sotilaita. Mä heidät kameliukkeli. Mäkin. Hoidettu. Oikeesti vitsi sä oot ärsyttävä, kun sä et voi auttaa. Auta mä. Panna. Miksi lassoa näitä? En mä jaksa. Mä oon siis tää lappioukkeli. Ja minä oon tää miekka Indiana Jones. Miekka Indiana Jones. Ja tuo mikä on miekka Indiana Jones on aala. Hyvä haulikko. Tuolla. Haulikko turpaan. Mun pitää hoitaa se. Voi vitsi, varokaa nyt. Mä hoidan ne haulikkotyylit. Et ei kai haittaa. He, suojaa mua! Onko tää ohjaa sekossa? Mä tappelen täällä ja täällä. Sä kuolet! Ei vitsi. Sä kuolet! Mitä vitsiä? Lagittaa vähän. Olemme hyvin pahoillamme tästä. Avain tänne ja vähän äkkiä. Tapa se siviili sitä. Otan pyörän. Hippa! Mä lähden pakoon tota. Ai. Mä tehdään nyt aluksi näihin lyhyt video, koska siitä viimeisestä me ei saatu sillä niinku sitä sinne YouTubeen. Mennään tässä vaan poljen paikoilla. Joo, mut nyt autat mua. Mä houkuttelen näitä vähän tänne päin. Nyt kuule oikeesti. Ja kun mulla on edelleen tää ohjaa vähän vammainen.
Onko se vieläkin? Vie. No eipäs näytä. Tästä nyt tulee. Eikä, nyt ei enää katsota. Vielä 2. Tuolla. Ota banaania heitä niitä päälle. Tai ei tarvitse. Näin, kato. Mä voin hoitaa tuo apina. Hopla. Mä hoitan tuo apina. Ai vitsi! Joo. Ai vitsi! Mistä vain laitettiin? Ai vitsi! Ja avaa se vaan sitä. Oho. Mä menen sinne. Mä olin just menossa kahville. Tähän paikkaan. Kuole! Crash, niin. Mulla on viinapullamia. Siinä on vasta kunnon. Vielä 1. Tiputa se alas. Älä kus. No niin. Siitä. Bojum. Tulas. Yes. Uh-oh. Voi rähämää. Nyt mä vakuusin. Oho. Apina alkaa riahua. Sinne meni. Asia. Ja me vedettiin se läpi ja laittakaa kommenttia ja jos te mieleen joku peli, niin laittakaa, niin me vähän voidaan vastailla. Niin jos meillä on se, niin me voitais pelaa ja hankkiikin niitä pelejä, jos ehdottaa jotain hyvää. No niin, joo. Ja syödään jätskiä vielä tästä. Ne. Nam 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 nam. Oho, sori. No heippa ja me lähdemmekin nyt tästä. Hei hei.